morning. It's time for fat burning. This time in French Riviera. Normal? Am I normal? Is he normal? Is she normal? No, but do you see what that is? That's society. That they did that on purpose. Kuumenee kohta se. Helve. Menee pieni hetki. Mitäs herätit mut niin myöhään, että nyt on kiirus? Siis tälleen näin mä näen. Annasko äitis näin? Tästä nyt pitää saada tästä meidän reality haastattelusarjasta niin glamourös, että mä pääsen kimuttaan sinne Venla-Gaalan lavalle nyt jotain misua. Ketäs mun pitäis siihen nyt pyytää sit siihen mun ohjelmaan? Mitäs olis muuten jos ulkomaisista, niin mä haluaisin mennä Paavin kanssa lastentarhaan. Voi helvetistä. No miten? Niin, no. Voishan se olla aika sun tyylistä. Suomessa ei ole poikakouluja, mutta johonkin semmoiseen me voitais mennä antaa sitä hyvää tahtoa. Miksi just Paavi? En mä tiedä, se on aika kivan näköinen siinä hameessa, sillä on transvestiitti. No onhan se nyt, herra jumala. Transvestiitti on mies, joka pukeutuu naisten vaatteisiin. Eikö se hame nyt on naisten? No niin, ja sit suomalaisista tuli mieleen, että mä haluaisin Mutapainia Ilkka Kanervan kanssa. Olisiko hyvä? Se olisi aika hyvä. Ois. Siis katsotaan, että kumpi niinku selättää. Jos mä oikein retuutan, kato siellä rintojen välissä ja kato sinne Mutaan. Niin. Joo. Tuliskohan se? Niin, et kato, et kun aina ne sanoo, että kistipaikkanenkin, että kiipeä vaikka korkokengät jalassa puuhun, niin mennään sit vaikka kiipeämään korkokengät jalassa puuhun. No se on ainakin viiliä. Älä vaan ota liian, mikä se on, ohutta puuta. Tai vähän oksasta. Joo. Puruttaas mun naama vielä, kun mä vetelin sitä mesoterapiaa sinne silleen, että siellä ei, itse asiassa näyttää fressimältä. Kumpi olisi niin parempi haastattelija, mä vai Maarit Tastula? Maarit Tastula. Ai! Sä saat tän vihreän aikaan kohta annuksesta. Maarit kysyy, herranjumala se kärryä, mutta sihisee oikein. Niin Maarit kysyy näin Jallis Harkimolta, että Jallis, kun sä purjehdit yksin maailman ympäri, niin koitko sä koskaan yksinäisyyttä? Mitä sä luulet, Mikko, mitä mä kysyisin ehkä? No varmaan vähän eri tyylillä. Että... Niin, et vedikö sä paljon kättä? Siellä. Otas Maria Veitola, ota mitä pitäisi olla pää päässä. Maria Veitola. Katsotaanko tähän nyt sellainen kotiteollisuudesta kertova tiedoksi ihana insertti väliin. Mitäs kaikkea mä nyt oon tehnyt? Mähän on esiintynyt revyyssä, sit mä oon ollut Suomen ensimmäisessä saippuaoperassa, jos sitä semmoiseksi voi sanoa, se on pene vaahtokarkeamme. Silloin myös Jöö Mosse, niin mun hyvä ystäväni, sen aikainen legendaarinen tämmönen meikkitaiteilija, se oli muuten mun meikkitaiteilija ennen sua. Myös Jöö sanoi mulle, että Kekkonen sanoi hänelle, että kun myös Jöö Mosse meikkasi kolmosella, niin että hänen pitäisi saada tupla tai tripla palkka hänen meikkaamisesta, arvaa miksi. No koska Kekkosen naama jatkuu tänne takaraitoon. Joo. Kekkonen oli huumorimiehiä. Ja mitäs kaikkea mä nyt on sit herraiesta. Sitten mä matkustelen tuolla töiden takia painin maailmalla joka puolella. Ja dominanäytöksiäkin olen tehnyt ympärinsä. Eikö se ole kauhean perversiä, Miksu? Mä oon ehkä sen näköinen, että mua tuijotetaan ihan minne tahansa mä menen. On mä sitten New Yorkissa, Helsingissä tai vaikka Tokiossa, ihan sama. Niin ihmiset kattoo silleen. Mä oon siihen tottunut, mutta sit jos mä liikun jotenkin ihmisten kanssa, joten ne ei yleensä liiku, niin sit ne on silleen, että ihmiset tuijottaa. Mulla on tehty rinoplastia nenäleikkaus. Mä kävin konsultaatiossa Pariisissa, Los Angelesissa, Chicagossa.
San Franciscossa ja sitten Omahassa. Ja mä löysin Omahasta sellaisen, jolle on tehnyt, joka tekee, se lasketaan 5 maailman parhaan plastikkakirurgin 4 suhteen. Niin se on tehnyt muun muassa Paris Hiltonin nenän. Niin, ottakaa helvetti selvää, että siis te ette päädy niin kuin ihan hirveän näköiseksi. Mutta siis joo, mun mutsi sanoi aina mulle, että ei saa tehdä kaikkea tuommoista, nuori ihminen vielä. Mä sanoin, että odotatko sä oikeasti sunkin talosta, että kun se lauta vähän niin kuin alkaa repsottaa siitä, niin että sä et jumalauta naulaa sitä heti saman tien takas sinne, että jos se sua vituttaa. Niin, pitääkö ne kaikkien lautojen alkaa niin kuin ropista? No ei, se on siinä. Haiksa kulta pieni mun Philip Lanen käsilaukusta mun hienot YSL-huulipunat tähän nyt. Eikö tämmöisen on siinä piirongin päällä? Joo, ei. Tää on Toblerone näköinen. Se ei edelleenkään oo Toblerone näköinen, se on ihan aito kullattu. Siksi se painaakin näin paljon. Sen takia mä oon niin podattu, kun mun käsilaukut painaa niin paljon. Annat se jotain konservatiivista nyt. Miten se muuten näin iso? Tää on hyvä. Siis tämmönen. Siis hirveä meteli. Orjatyövoima nykyään on hirveän kiittämätöntä. Et kun on saatu niillä pienillä kätösillä nääkin jakkupuvut mulle ommeltua. Joo. Niin sit siellä huudetaan, et ei olla yhtään tyytyväisiä, että näinkin hienossa talossa saadaan kuitenkin asua ja tehdä töitä mulle ruokapalkalla. Mä menen kommentoimaan, jumalalta hiljaa täällä. Siis lapset ei oo taas ylettynyt tänne näin ylös. Joo jees, nyt mä lähden töihin, heippa! No niin, täällä me nyt ollaan sitten mun pikkubaarissa, jota mä emännöin. Ja totta kai mulla täytyy lukea mun sukunimestä etukirjain tässä pöydässä. It's a tough job, but somebody has to do it. Burleski yökerho on yksi Helsingin suurimpia yökerhoja totta kai. Ja meillä on täällä aina esiintyjä, mitä ihmeellisimpiä ympäri maailmaa. Täällä mielellään tuolta, täällä kavellaan lasin päällä, täällä kylvetään simpukoissa. Do you mind if I try how heavy you are? Okay. Wow. So you're like this in the air. So you actually physically are going to be marked after every performance. Mm-hmm. How about that? That's a dedication for a performer. I'm really impressed that you could just lift me up like that because not even my husband can lift me up so effortlessly. No niin, toimisto on auki. Aika mennä töihin. Hei hei! Aina oma itses. Ihan kaikki näin asioineen vaan siihen levälleen.